Kiitosta vaan lahjoituksesta tuli tällaista, millä pärjää elämässä eteenpäin. Mehua ja tää on porvarillista kamaa, tää tonnikala hiutale. Tää on kallista nykyään. Tomma laitan tuonne venttaamaan, ehkä me joskus sitä siinä sitten syödään. Näkkileipä voi olla tuolla. Kahvit voi laittaa vaikka tonne käsidesin kaveriksi. Ja vaikka tohon, se menee sitten tonne, se tulikin just tyhjäksi. Ja nyt onkin aika ottaa tässä pieni hörppy vettä. Terveyskeskukseen Nastolaan ja kyllähän sieltä lääkärin aika sitten nopeasti löytyikin. No, ajattelin, että eipä tässä nyt ole niin väliä, kun siinä... Mä aloin just testailemaan lähetintä. Se on siinä palasina se lähetin. Katsotaas vähän, mitä täällä tapahtuu. Siinä on nyt. Katsotaas muuten huvikseen, missä täällä on. Tämähän on keinokuormasta. Liikutan taas vaan varovasti tätä. Menee vähän. Nyt se voisi olla, ettei mene liian korkealle. Siinä on nyt FM-modulaatiota ihmiset teille. Siinä on. Kaunis FM-modulaatio. Näettekö? Nyt mä annan tän himmelin lämmetä ja sitten mä säädän täältä toiveivaa 099986, eli 100 me tavoitellaan. Käydäs hakemaan muuten, mulla on tuolla yksi mittari. Niin kuin näette, niin tämähän on ihan, mutta sinne on nyt vähän tehty tällaisia juttuja. Tuolta on vaihettu. Kato, kun Pasi käy täällä, niin sieltä on aina muutama ruuvi hukas, mutta mä luulen, että toi muutama ruuvi ei meinaa mitään, koska tossa on muuten viimeinen pääteas. Tästäkin lähtee muuten wattiteho. Se ohjaa pääteastetta tuolle. Tämä purkki nimittäin. Siinä on vaihelukon kilkkeitä ja tuolla on jakajat. Ja siinä on... Nyt se alkaa ole siinä kunnossa. Nyt kun se vaan siinä jauhaa, niin... Toi ei ole kalibroitu. Toi näyttää väärin, mutta se näyttää muuten kyllä, niin kuin näette, niin ei täällä harhalähetteitä juurikaan niin kuin näy. Niin kuin näette, niin hyvin puhdasta on. Tulee yksi huippu sieltä. Tosta ei tarvitse välittää. Tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 65 dpt. Periaatteessa täytyy katsoa yksi. Voisi vaikka... Pitäisikö laittaa tällainen pari tänne kaveriksi? Siellä on nyt menee... Mun täytyy säätää muuten kaikki lähetystehot ja kaikki kohdalleen. Tää on kyllä hyvä läheti olla. Tästä tulee niin nättiä signaalia, niin kuin näette. Se nököttää vaan siinä paikallaan eikä tee yhtään mitään. Ei mitään ylimääräistä tule, niin kuin näette. Sehän on ainoastaan se oma tappi. Se nätti tappi on siellä. Päättekö? Kyllä tää on hyvä. Käydään hakemaan muuten vielä huvikseeni. Tällästä, siis täällä Nastolassa. Missäkohan se on se yksi toinen taajuuslasku? Eihän sitä nyt oikeesti pysty veivaamaan ihan just eikä melkein. Koska lämpö, ei noin nyt niin hienoja vehkeitä ole. Että... Etteikö niihin lämpö vaikuttaisi? Mulla oli tässä taajuuslasku jossain. Tossa. Mä suvikseen katsomaan, mitä se sanoo.
Sehän tässä nyt on se ongelma, kun ei ole kuin yksi taajuuslaskuri tai kaksi. Mutta se, että jos meillä on pari, mitkä näyttää kohalleen, niin tämä haistelee täältä jotain. Mistähän mä nyt sen nappaisin? Vuotaiskohan se tuolta sen verran? Vuodan nyt. Ei se vuoda. Se ei vuoda tarpeeksi. Mistähän mä saisin nyt sen signaalin tälle? Meillähän on tuolla. Ei meidän tota tarvitse nähdä. Meillä otetaan toi testipiste tuolta. Noin. Noin. Tässä ton. Kyllä mä sanoisin, että en mä rupea tämän lähettimen taajuuksia kyllä säätelemään mihinkään suuntaan. Toi näyttää 004. Mitäs se muuten silloin? Näytäs nyt joku lukema sieltä. En mä tälle rupee tekemään mitään enää. Tää on niinku ihan riittävä. Kyllä se vähän se heittää 410 Hz tämän mukaan. Tämän mittarin mukaan 410 Hz. Sekin on muuten vielä speksien sisällä. Eli ei tarvitse tehdä mitään. Mihin mä tän laitan? Laitetaan se tonne. Ja toi mittari taas näyttää. Se näyttää. Kyllä nää heittää nää mittarit. Olisi kiva tietää, mikä näissä pitää paikkansa. Tosta ei voi taajuutta tonne ajaa, että voisi kalibroida. Mistähän saisi tasan 100 megaa? Olisi kiva, kun olisi semmoinen kellosignaali, mikä tunkisi. Tämän mittarin mukaan deviaatiota voisi kasvattaa. Tämän lääkärin kanssa sitten tässä käytävällä tätä asiaa. Nyt ei kuitenkaan ole mistään ihmeellisestä asioista kysymys. Kyllä se muuten tuon spektrin mukaan menee ihan liian leveellä. Johto henkilö, me hyväksytään pakkallistavalla oleva henkilö, joka se keskustelu oli sitten tämä. On se liian lujalla. Mitäs se muuten nyt sanoo? Tää oma mittari, kun ei tästä kattia. Mistähän sais nyt oikeesti tarkat tota speksit? Mä säätäisin nyt tän lähettimen, kun tää kerran nyt on tässä nenäneessä. Niin nyt on helppo säätää kaikki tota taajuudet kohalleen. Itse asiassa mistä tästä säädetään taajuus? Se on periaatteessa tällä purkilla se säädy. Vai onko se täällä sittenkin? Jossain on nimittäin siihen hieno säädä. Mutta katsotaas viimeis, kun mä ihmettelin, että kestää kauan, että se vaihellukko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kyllä se vetää saman se lukittautuminen. Lukittautuminen vie saman aikaan. Ei se siis varmaan ole konkista kiinni.
Täältä on nyt vaihdettu nää. Tuolla oli 3 konkkaa. Täällä ei ole enää yhtään, tai on siinä pari konkkaa vaihtamatta. Tuolla purkilla olisi muutamia konkkia. Hoverin konkat tietysti olisi siellä vielä. En mä oikein tiedä. Mä mittasin äsken, tuolta poverilta tulee ihan hyvää signaalia, ei ole brummia, niin en mä tiedä, niitä nyt tuskin kannattaa vaihella. Noi tuo poteros on vaihdettu kaikki. Ja mä en nyt tiedä ihan tarkkaan, että jos mä luotan tohon mittariin, niin... Tossa menee liian. Toi voisi olla 75 kHz, ei saa deviaatio olla missään kohtaa yli. Ja ton mittarin mukaan se on, mutta kyllähän toi nyt leviää. Niin vai leviääkö? Kyllä se ehkä vähän leviää. Ei se kyllä paljon leviä. Niin, sekin on muuten... Missäköhän se pykälä muuten oli, että kuinka paljon se saa levitä ja miten voimakkaan se saa levitä? Ei se kyllä hirveästi leviä ihan oikeasti. Jos ajatellaan, että tuossa on pääsignaalia. Lähete saa olla 300 kHz on levete, mutta siis niinku... Deviaatio ei saa olla 75 kHz. Ei se ainakaan ketään häiritse, se on ihan selvä homma. Antaas näitten nyt rallattaa tässä vähän aikaa, niin katsotaan, että se homma toimii. Siinä on kone, mikä pyörittää sitä ohjelmaa vetää. Antaa sen nyt olla siinä, mä purkitan sen sitten, kun se on valmis. Tällaista. Siinä on balansointimuotoja tämän värkin ja tämän värkin välissä. Tässä on nyt yksi lähetin, mikä lähtee yhteen lyhytaikaiseen prokkikseen ajoon. Se lyödään, purkitetaan siihen ja nyt se on toiminnassa. Mutta kiitoksia lahjoituksesta tosiaan, niin kyllä tää tästä. Oikein paljon lämpimät kiitokset. Ihanaa, että joku ajattelee minuakin. Mennään tällä. Kiitos lahjoituksesta ja lähetintä on säädetty. Tällä mennään.